täällä LPS-Janella ja tänään mä näytän teille yhden hauskan jutun ja joten niin, että siis aloitetaan. Sori, maisema vaihtui, koska vanhemmat tuli kotiin ja nyt jatkuu. Moi, LPS Janella täällä ja hei kaikille, tänään mä teen semmosen videon ja se alkaa aivan kohta niin, että moi, LPS Janella täällä ja tänään mä teen teille yhden kivan testin, joten kohta se alkaa ja että ja LPS Janella täällä, joten heippa vaan kaikille. Sorry. Ja no. Hei äiti, tuu tänne, niin mä meen kohta kaverille niin, että siellä on se Sandre, siis Sasa, niin, ja me mennään sen kanssa uimaan joko. Moi, LPS Janella täällä. Niin, ja mä tein tänään semmosen videon, joka nimeksi tulee niin sen nimeksi tulee siis niinku eka koulupäivä ja sen aiheena on, että niinku niin yksi petsi menee kouluun ja LPS Janella Outs täällä ja tänään mä teen videon ja se tulee sika hyvä, koska mä oon jo kirjoittanut sen paperille ja mä teen sen kohta. Että tervetuloa sitten vaan, joo.